koripallomaajoukkue joutui suoraan tuleen, voi sanoa näin, kun tätä peliä Suomi-paidassa alettiin viedä eteenpäin. Kävi aivan samalla tavalla kuin miehissäkin, että alla ei ollut yhtään normaalia maaottelua. Mentiin suoraan EM-kisoihin. Miehillä se tapahtui 39, mentiin Kaunasiin, ja naisilla se tapahtui 52, kun mentiin Moskovaan. Ja nuo kisathan olivat siihen aikaan hieman toisenlaiset kuin nykyisin. 50-luvulla pelattiin huomattava osa EM-kisoista ulkosalla, sateen sattuessa ehkä sisällä, mutta Moskovassakin oltiin Dynamo-stadionilla. Siellä oli yleisöä todella runsaasti, 20 000, ei ollut oikeastaan vielä mitään, ja kenttä oli santakenttä tai hiilimurskainen, joten se asetti omat vaatimuksensa tietysti tuolle pelaamiselle. Suomen joukkue siis meni kansainvälisiin koitoksiin ilman mitään aikaisempaa kokemusta. Valmentaja, porilainen Pentti Mattila, hoisi hommansa hienosti. Joukkue pelasi siihen nähden erinomaisesti. Ja nuo kisat jäivät mieleen monelle aika suurena tapauksena. Isot asuttiin Moskovan keskustassa aivan Kremlin tuntumassa, hotelli Moskovassa, ja sieltä oli hyvin järjestetty kuljetukset sitten Dynamo-stadionille. Ja tuohan oli sellaista peliä, jota nyt ulkona pelataan. Siinä on omat vaikeutensa. Hiekkaa tulee, pallon käsittely ei ollut läheskään sitä, mitä se on sisätiloissa. Mutta Suomi nappasi siellä kuitenkin ensimmäisen voittonsa, se tuli DDR:stä, ja siitä tuo Suomen voittokulku sitten naistenkin osalla oli huomioitu. Ja nuo kisat jäivät varmasti monelle erikoisena tapauksena mieleen, koska siihen aikaan ei kyllä tuolla Moskovassa vielä kovin paljon sodan jälkeen suomalaisia urheilujoukkueita ollut. Ja naiset olivat näin sitten siellä avaamassa tätäkin kohtaa. Suomen joukkueessahan oli tietysti sen ajan parhaat pelaajat ilman muuta, koska kyseessähän oli maajoukkue. Ja minä olin itse siellä mukana otteluissa sivusta seuraajana, mutta sitten tosi toimissakin, koska olin erotuomarina, kansainvälisenä tuomarina, en tietenkään Suomen otteluissa, vaan muissa peleissä. Meidän joukkueesta mulle on jäänyt jälkeenpäin, näin muistelen mieleen hyvin, pelaajiston kookkain oli porilainen Anja Lamminpää. Hän oli ihan tehokas sentteri. Sitten sen ajan parhaita olivat myös Hilkka Hakola ja Eila Koisokanttila. Ehkä nykypolvelle on syytä mainita, että Eila Koisokanttila on Lea Hakalan äiti. Joten suvussa on koripallo elänyt aika mukavia hetkiä ensin äidin ja sitten tyttären puolella. Ja nuo pelit olivat tosiaan yllättävänkin vauhdikkaita. Ehkä musta tuntui, kun näki ensimmäisen kerran oikeastaan tällaista huippunaiskoripalloa, että kyllä naisetkin tätä peliä pystyvät pelaamaan taidokkaasti.